No niin, moi! tämän illan teemana on jotenkin laveesti ollut rohkeus. Ja niin kuin kuka tahansa koululainen, joka alkaa tehdä esitelmää, niin mä menin ekana Wikipediaan katsoa, että mitä se on. Ja määritelmällisesti rohkeus on just tuota, eli uskallus tehdä asioita välittämättä pelosta, kivusta, vaarasta, epävarmuudesta tai uhasta tai uhkailusta. Mikä on tismalleen sama asia, mitä määritelmällisesti on tyhmyys. Nämä kaksi kulkee niin kuin käsi kädessä. Ja tämän turvin mä ajattelin, että mä voin kertoa, mä en osaa sanoa, onko mä ikinä ollut rohkea, mutta tyhmä mä oon ainakin ollut. Ja mä haluaisin kertoa teille, että mitkä mun elämässä on ollut ne kolme ajatusta, jolla mä oon päässyt, mä oon tehnyt jotain, joku voi sanoa rohkeeta, mutta ainakin tyhmää. Ja mä oon päässyt jollain tavalla yli tästä, mikä meille kaikille on se noista pahin, eli epävarmuus. Ja se, mitä mä tein, se rohkea teko, se tapahtui yksi yö mun omassa sängyssä. Ja mä en tiedä, mitä te mietitte öisin sängyssänne, mutta mä mietin Amerikan sisäpolitiikkaa. Ja mä mietin sitä, että miksi mä tiedän siitä niin paljon. Mä oon käynyt Amerikassa tasan kerran, 10 vuotta sitten. Mä oon suomalainen, Amerikka on pitkä matka. Mutta silti mä tiesin Amerikasta, että niin kun mä tiesin, että minkä nimisiä senaattoreita siellä on. Mä tiesin, mitä lakeja siellä ollaan just nyt tekemässä. Mä tiesin, mistä ne puhuu siellä. Ja se syy siihen, totta kai tiesin sen silloinkin, niin se oli tää. Tää on tämmönen ohjelma. Tunnistaako joku heti, mistä on kyse? Hyvä. Eli mä olin kattonut jo 10 vuotta tämmöistä ohjelmaa, The Daily Show with Jon Stewart. Ja mä katsoin sitä sen takia, että se oli aivan älyttömän hauska. Se impulssi, että nyt mä haluan katsoa ton, koska siellä tulee jotain aivan sairaan hyvää läppää. Mutta se, että miksi mä olin kattonut sitä vuosi toisensa perään, johtui siitä, että siitä aina jäi jotakin käteen. Et joka kerta, kun mä katoin sen, vaikka mä halusin vaan nauraa, niin silti mä pakosta opin jotain. Ja sitten kun mä olin kattonut tarpeeksi pitkään, niin yhtäkkiä mä olin koko ajan pysyin sisällä ja tiesin, mitä tapahtuu. Ja tiesin itse asiassa paljon paremmin, mitä Yhdysvaltain politiikassa tapahtuu, kuin mitä Suomessa tapahtuu. Ja se johtui just tästä. Mä mietin tätä siinä yöllä siinä sängyssä. Ja sitten mä tein sen, minkä hyvällä tahdolla voisi sanoa rohkeaksi. Ja mä päätin, että mä teen tuon saman. Näin. Ja mä kerron kohta, kuinka monumentaaliseen röyhkeä ja ylimielinen ajatus se oli, mutta se oli. Mutta mä päätin silloin, että hei, että mua harmittaa, että miksi suomalaisille ei ole semmoista, missä asiat kerrotaan silleen, että niitä jaksaa kuunnella. Ja kerrotaan se substanssi, se sisältö, se mitä politiikassa tapahtuu, höykytetään niitä poliitikkoja, kritisoidaan, tarkistetaan, puhuuko ne totta. Mutta kerrotaan kaikki silleen hyvällä läpällä, että et joku jaksaa sen kuunnella. Ja sitä ei Suomessa ollut kukaan tehnyt, ja mä ajattelin, että okei, mä teen sen. Mä vielä nousin silloin yöllä mun sängystä, ja menin mun läppärille, ja kirjoitin mun pomolle sähköpostia, että hei, tämmönen, mä teen pilotin, tulee aivan älyttömän hyvä, ei maksa mitään, ja great success, näin. Aamulla se tuntui totta kai aivan älyttömän tyhmältä, johtuen siitä, että mä en ollut ikinä tehnyt mitään TV-ohjelmaa. Mä en ollut ikinä kirjoittanut vitsin vitsiä.
Mä en ajatellut olevani mitenkään erityisen hauska ihminen. Mä en ollut koskaan juontanut mitään. Kun mä opiskelin journalismia Tampereen yliopistossa, niin mun televisio- ja radiopuheen opettaja sanoi, että journalismin koko kentässä mun puhekyvyillä mun paikka on painetussa sanomalehdessä. Ja mä ymmärsin silloin sen, että mä olin just sitoutunut tekemään asian, jota Amerikassa tekee 150 täyspäiväistä ihmistä, jotka on maailman parhaita siinä, mitä ne tekee. Ja mä ajattelin tehdä sen saman kolmen kaverin kanssa muiden töiden ohella ilman mitään käsitystä siitä, että miten se tehdään, tai ilman mitään valmiuksia tai lahjoja sen tekemiseen. Ja siellä se on. Ja se on pyörinyt nyt 1,5 vuotta. Siinä ollaan me tekijäporukka. Ja se oli aluksi aivan hirveän huono. Mutta pikkuhiljaa se parani ja me opeteltiin tekemään ja tutkittiin tarkoin, että mitä nämä Amerikan serkut on tehnyt. Ja sitten vaan matkittiin niitä. Ja me ajateltiin, että jos me 300 tai 400 yritetään matkia sitä, mitä tekee muualla 70 ihmistä, niin se epäonnistuu kyllä. Mutta ehkä se epäonnistuu jollain tavalla, mikä sitten on itsessään ihan mielenkiintoista. Ja nyt me ollaan no, joku voisi sanoa, että tosi suosittuja, en osaa sanoa. Melkein yhtä suosittuja kuin nämä, mutta ei lähellekään. Mutta niin kuin matkalla sinne. Eli mä oon tehnyt omassa elämässä niin kuin jonkunnäköisen tämmöisen niin kuin pienen loikan tuntemattomaan, semmoiseen, niin kuin mihin mulla ei ole mitään asiaa, tai lahjoja, tai kykyjä. Joku voi ajatella, että se oli rohkeeta, ainakin se oli tyhmää. Koska sitä rohkeus ja tyhmyys just on, että ne on se hyppy sinne tuntemattomaan. Mutta sitten mä ajattelin, että miksi mä tavallaan pystyin tekemään näin, että mä tiesin, että ne muutamat ensimmäiset videot aiheuttaa ihan massiivista myötähäpeää, ja ne aiheutti, ja näin. Mutta mulla on 3 semmoista ajatusta, jotka mua on auttanut siinä, että mä oon päässyt siitä epävarmuudesta pois, että mä pystyn silleen tekemään tuommoisen, niin ei mikään merkittävä hyppy, eikä ohjelma ei ole mikään daily show ja paljon huonompia näin, mutta mulle itselle merkittävä hyppy silleen, että mä uskalsin jotain töissäni yrittää ja kokeilla. Ja ne ajatukset, joilla mä oon päässyt siitä epävarmuudesta pois, on se, että meillä kaikilla on semmoinen jaettu illuusio siitä, että ihmiset on jotenkin, kun ne menestyy, kun ne on vaikka Jon Stewart tai kun ne on jossain omassa lajissaan huipulla, niin että ne ihmiset on niin kuin erityisiä. Onko se geeneissä vai onko se joku taivaallinen armolahja. Mutta että niissä ne ihmiset on jollain tavalla valittuja. Me kaikki tunnistetaan se ajatus, että kun me katsotaan jotain staraa, niin me ajatellaan, että hänessä on jotain erityistä, jotain erityislaatuista, minkä takia hän on nyt tuossa asemassa. Ja samalla me ajatellaan vähän, että meissä ei. Että on noi, joissa on jotain, mitä me ei ymmärretä, mutta mä en ole semmoinen, koska mä katson peilistä aamulla ja mulla on verkkarit ja pullamuruja rinnuksilla. Ja se ei näytä kovin mitenkään erityisen menestyjältä. Mutta tämä jätkä, Malcolm Gladwell, on kanadalainen toimittaja. Se kirjoitti semmoisen kirjan, josta mulle jäi semmoinen aivan älyttömän hyvä ajatus mieleen. Se kirja käsitteli nimenomaan menestyjiä. Katsottiin, että mitä asiantuntijat ja tutkimukset on sanonut menestymisestä. Että mitä se on. Se on ihan älyttömän hyvä kirja. Ja siinä kirjassa kerrottiin, että niin kuin vaikka tämmöiset ihmiset, hän on pianisti, joka opiskelee New Yorkin Juilliardin musiikkikoulussa.
Jotta pääsee Juilliardiin, niin täytyy olla jo valmiiksi maailman paras, ja sen jälkeen pääsee maailman parhaaseen musiikkikouluun, josta putkahtaa ulos niin kuin absoluuttisena huippuna. Ja sitten siinä kirjassa Gladwell kirjoitti tämmöistä tutkimuksesta, jossa oli katsottu näitä Juilliardin huippumuusikoita, ja katsottu heidän henkilöhistoriaansa taaksepäin. Ja aina, joka ikiseltä niistä ihmisistä löytyi sieltä henkilöhistoriasta vähintään 10 000 tuntia treeniä. Eli jokainen näistä huippumuusikoista oli päässyt huipuksi sen takia, että he olivat treenanneet 10 000 tuntia tai enemmän. Ja siitä on kiista, että onko tuo numero nyt just näin, mutta kaikki saa siitä ajatuksesta kiinni, että niin, jossain siellä on se valtava treenimäärä. Heissä ei ole mitään erityistä, he ei ole syntynyt just oikeaan aikaan just oikeille vanhemmille tai he ei ole kohdannut sattumalta just oikeata tyyppiä, joka on nostanut heidät maailman huipulle, vaan he on 10 000 tuntia treenanneet sitä varten. Ja 10 000 tuntia tarkoittaa 3 tuntia päivässä 10 vuoden ajan suurin piirtein. Ja se niin kuin ajatuksena se on ihan älyttömän voimakas, koska se tarkoittaa sitä, että jos sinä haluat olla maailman paras jalkapalloilija, niin sä voit aloittaa nyt, tänään, ja 10 vuoden päästä sä oot. Tai sä, jos sä haluat olla maailman paras insinööri tai seuraava Steve Jobs tai mikä vaan, niin sä voit alkaa nyt lukemaan kaiken, mikä liittyy insinööritieteisiin tai sillan rakentamiseen tai mikropiireihin tai mihin vaan. Ja sitten loput 1,5 tuntia joka päivä sä suunnittelet jotain koneita. Ja sitten sä oot 10 vuoden päästä, sä oot paras siinä, missä sä haluat olla. Tai jos sä haluat olla John Stewart tai hyvä tekemään sitä, niin sä vaan aloitat. Ja sitten sä painat sitä ja sä teet, niin noin 10 vuoden päästä sä oot siinä maailman paras. Ja mulle vielä riittää, mä en halua olla missään maailman paras. Mulle riittää, että mä oon paras mun ammatissa, ees tässä huoneessa. Eli mä en tarvi ees sitä 10 000 tuntia. Mutta se ajatus on niin älyttömän vapauttava. Se vie sitä epävarmuutta pois, koska me ymmärretään, että maailma toimii silleen, että treenaa ja tekee sitä duunia, niin sit susta tulee todella hyvä siinä, mitä sä treenaat. Toinen ajatus, mikä mulle on jäänyt tosi vahvasti mieleen, on semmoinen, minkä opetti tämä jätkä, eli Roope Ankka. Ja se liittyy siihen, että kun me pelätään totta kai mullistuksia ja muutosta. Ja niin kuin Melissa puhui tuossa juuri äsken, niin varsinkin mun ala on ihan älyttömässä murroksessa. Aiemmin kaikki luki pelkkää painettua sanomalehteä, ja kaikki maksoi siitä mielellään ihan reippaasti rahaa, millä me saatiin palkkaa ja resursseja tehdä asioita ja näin. Ja nyt käytännössä kukaan, varsinkaan tästä salista, ei tilaa sanomalehteä, vaan lukee kaiken ilmaiseksi netistä. Ja netissä mainoksista ei saa rahaa juuri yhtään. Ja se on ihan valtava muutos ja mullistus. Ja yleinen asenne meidän alalla on silleen, että alas mennään ja lujaa. Mutta yksi toinen yö. Mä mietin mun sängyssä Roope Ankkaa. Mä mietin aina öisin kaikkea tosi kummaa. Ja mä menin Wikipediaan. Ja mä rupesin lukemaan Roope Ankasta. Ja vaikka mä olin lukenut Roope Ankkaa jo 30 vuotta, niin mulle aivan hämmästyttävästi selvisi, että Roope Ankka perustuu oikeaan ihmiseen. Ja se on tää jätkä. Ja hän on Andrew Carnegie. Ja hän on kautta aikain rikkain ihminen, joka on koskaan elänyt. Ja Andrew Carnegie, mitä hän teki, niin hän
oli teräsmagnaatti. Eli hän perusti, osti ja pyöritti terästehtaita ja rikastui sillä ihan mielettömästi. Ja mä lueskelin Andrew Carnegien elämästä, ja siellä mulla jäi mieleen se semmoinen päätelmä, että miten jostain ihmisestä tulee kaikkien aikojen rikkain ihminen. Niin se johtui siitä, että hän oli oikean ikäinen silloin, kun tapahtui ihan valtava murros ja mullistus hänen alallaan. Hän oli silloin töissä rautateillä. Hän aloitti siellä lennätin ja lähetti poikana. Ja silloin rautatiet 1800-luvun lopussa tehtiin raudasta. Ja rauta on metallina tosi huonoa. Se hajoilee ja ei kestä mitään ja vääntyilee. Ja junien piti kulkea tosi hitaasti, koska ne kiskot hajosi siitä alta. Mutta sitten keksittiin teräs, joka on huomattavasti parempaa, kovempaa, kestävämpää ja helpompi, loppujen lopuksi helpompi valmistaa kuin rautakiskot. Samaan aikaan keksittiin lennätin. Ja yhtäkkiä ne junat, jotka oli joutunut kulkea hitaasti ja vähän niin kuin miten sattuu siellä rautateillä, koska ei tiedetty ikinä, että missä mikä juna on menossa, koska miten siitä olisi kerrottu tältä asemalta tolle. Niin yhtäkkiä pystyttiin tältä asemalta kertoon tälle asemalle, että tämä juna lähti nyt ja se on siellä tällöin. Ja junat rupesi kulkea aivan eri lailla ja tehokkaammin ja joka paikka ja näin. Ja Andrew Carnegie oli just sen ikäinen just silloin, että hän oli nähnyt sen menneen maailman, missä oli rautaa, ei ollut lennättimiä, hommat oli hitaita, ei toiminut. Ja sitten hän näki, että yhtäkkiä sinne tuli terästä ja lennättimiä. Ja hän oli just siinä noin teidän ikäinen silloin, noin parikymppinen. Että hän oli kokenut sen menneen, hän näki sen muutoksen ja mullistuksen. Ja ihmiset, jotka on just siinä iässä, just silloin, niin he pystyvät reagoimaan siihen, koska he ei ole jumittunut sinne menneeseen ja he ei ole syntynyt, he ei ole nähnyt vaan sitä tulevaa, vaan he ymmärtää, että mikä muuttuu ja mitä se tarkoittaa. Ja sekin on lohdullinen ajatus, että silloin, kun oikein kaikkialla pyörii ja naksuu, niin silloin on hyvä aika toimia. Silloin, jos sä oot nähnyt, jos asiat muuttuu, seinät kaatuilee ympärillä, ja sä huomaat sen, niin silloin sun kannattaa tehdä jotain. Silloin sä ymmärrät jotain, koska sä näet, että nyt on meneillään muutos. Ja se auttoi mua siinä, että okei, nyt kaikki muuttuu ympärillä, nyt mä teen jotain. Kolmas ajatus, mikä mua auttoi, oli muutamia vuosia sitten. Me päätettiin rakentaa talo. Ja minä henkilökohtaisesti olen semmoinen niin kuin runoilijatyyppinen amnestynuori. Enkä mikään talonrakentaja. Mä en osannut edes naulata tai sahata kunnolla. Mutta näin kuitenkin päätettiin tehdä ja ruvettiin ostamaan kaupasta puuta, mittaamaan se, merkittämään, sahataan, sitten laitetaan se paikalleen ja näin. Ja jossain vaiheessa alkupuolella, kun rakentaa taloa, niin ymmärtää, miten mahdotonta se on. Se on täysin mahdotonta, että kukaan ihminen rakentaa talon, koska se on oikeasti se on puuta maassa. Ja sitten sen pitäisi olla semmoinen iso ja siellä pitäisi pystyä asumaan. Ja jossain vaiheessa se rupesi huolestuttaa mua ihan älyttömästi, ja mä sanoin mun appiukolle, että tämä on mahdotonta, että ei ihmiset voi rakentaa taloja, että se on suuri valhe, että en mä pysty ainakaan tähän, en mä osaa. Ja hän sanoi mulle jotain, mikä mulla on jäänyt ihan lähtemättömästi mieleen. Ja se oli näin, että kuule, jos menee 7 aamulla työmaalle ja alkaa tehdä sitä juttua, niin kuka tahansa pystyy mihin tahansa.
Ja se on totta. Se on ihan, se on niin kuin kiistämätön tosiasia. Kukaan ihminen ei ole niin pössö, että jos hän on 7 aamulla tekemässä mitä vaan, ja hän tekee sen joka päivä, ja hän jatkaa sitä päiviä, kuukausia, sitten viikkoja, vuosia. Ja hän on 7 aamulla tekemässä sitä. Niin hän oppii sen ja hän tulee siinä hyväksi. Ja siitä asiasta tulee valmis. Ja sitten sinne voi kantaa sen sängyn. Sitten siellä sängyssä voi kelailla kaikkia näitä juttuja. Näin. Kiitoksia.